Hei paralla, mitäs menee? No, mä tiedän, että tää on yleensä silleen, että tää on pianokanava, että teen vaan lähinnä pianovideoita tänne. Mut on mulla toinenkin kanava, joka on Isto EI. Sinne mä laitan suurin osan vähän tän tyyppisiä videoita. Mut mistä syystä mä oon just ollut vähän niinku enemmän poissa? Mulla on ollut kännykkäongelmia, mulla on nyt uusi puhelin, jota mä pitelen tässä tällä hetkellä. Kattelen ulos, koska nyt sataa. Mun pitäisi mennä kauppaan. No, niin sanotusti juotavaa ja unohdin simankin ostaa tällä viikolla. Ja näyttää olevan kyllä kova sadekin näyttää olevan tuo ulkona. Niin sanotusti, että mukavasti sataa. Ajattelin näin hupparilla mennä niin sanotusti tonne ulos, mutta itellä kun ei ole sateetakkeja tai jotain. Niin sanotusti, että ei ole sadetakkeja tai jotain tämmöstä, koska on iso paha. Oliko se 2 viikkoa vai 3 viikkoa sitten, kun mä katsoin kuinka paljon minä painan, niin 111. On mennyt vähän liian isommaksi mahaksi. Pitäisi kyllä totta kai liikkua. Mulla kun on jalkavika. Sitten kun on painoa enemmän, sitä enemmän sattuu mun jalkapohjat. Et mulla on mukavasti kipua. Mä pystyn tekemään vaan tunnin lenkin, mutta jos mä teen 2 tuntia tai 3 tuntia, sitten mulla on ihan jalat tuusan nuuskana. Sillä lailla. Mut joo, että tullut hommattua iskän kanssa 5G-mokkulan ja tän kännykän, joka on OnePlus Nord 4. Joo, ajattelin vaan, että olen kyllä elossa, mutta mulla on ollut vaikeuksia näin poispäin. Joo. Ajattelin, että ette vaan olla huolestua yhtäkkiä, että minnekö minä olen kadonnut. No vaikka olen tietty pientubettaja, mutta sitten kun noi hiton YouTuben säännöt, ne tekevät ärsytystä. Enemmän painetta. Mutta on kyllä mielessä kyllä uusia asioita. Ja vähän yrittää erilaista editointijuttua. Jep.